Näytän nyt nopeasti, miten Oneros CPTI otetaan käyttöön. Olemme nyt Oneros-konsolissa www-selaimessa. Valitaan täältä vasemmasta reunasta Tee uusi terapiajakso. Annetaan jaksolle nimi ja valitaan täältä terapiamalli perus CPTI. Muita asioita ei tarvitse täyttää. Luodaan terapiajakso. Ja seuraavalla näytöllä ei tarvitse tehdä muuta kuin valita potilaat antamalla täällä potilaiden puhelinnumerot ja henkilökohtainen tunniste, josta tiedämme kuka on kyseessä, ja sitten klikataan kutsu potilas. Ja näin potilas on saanut kutsun puhelimeensa ja me voidaan mennä täältä lisäämään hänet ryhmään tästä Mika ja voidaan laittaa täältä pari muutakin ryhmäläistä, jotka oli jo valmiiksi järjestelmässä. Sitten scrollataan alas ja voidaan käynnistää terapiajakso saman tein ja tallentaa. Ja nyt meillä on terapia käynnissä. Ja täältä vasemmasta reunassa käynnissä olevista nähdään, että täällä on nyt tiistain ryhmä, jossa on 3 jäsentä. Ja täältä istuntonäkömään menemällä nähdään, että meillä on täällä terapiassa 8 vaihetta ja 3 potilasta. Tämä ensimmäinen potilas ei ole vielä rekisteröinyt, eli hänen tiedot tulee näkyviin, kun hän on ottanut sen käyttöön puhelimessaan. Mutta tämä toinen on. Ja sieltä me nähdään, mitä tässä hänellä on ensimmäisessä vaiheessa tehtäviä. Ensimmäisessä vaiheessa on tämmöiset orientoivat tehtävät ja kyselyt. Täältä voidaan selata muitakin vaiheita, mitä tulee kakkosvaiheessa ja kolmosvaiheessa ja niin edelleen. Potilaan täytyy pyytää lupa nähdä hänen tietonsa, eli kannattaa klikata tästä ja sitten tänne tulee näkymiin nuo graafit ja tilastot, kun hän on ne hyväksynyt puhelimestaan. Ja sitten kun ollaan vaihe 1 pidetty ja meillä on viikkotapaaminen, niin tästä voidaan siirtää koko ryhmä seuraavaan vaiheeseen. Ja he saavat puhelimeensa sitten nämä seuraavan vaiheen tehtävät ja täältä edelleen. Ja näin se toimii. Kannattaa tehdä niin, että lisää itsensä oma puhelinnumeronsa sieltä ryhmään ja pääsee kokeilemaan, mitä tapahtuu, kun täältä ohjaa ryhmään, niin siellä omassa puhelimessa.